Tässä on tällainen projekti, minkä mä oon aloittanut melkein 10 vuotta sitten. Tällainen audiotasomittari. Olisi niinku projektin nimi. Ja se perustuu itse hifilaitteita kirjan rakennusohjeeseen. Ja tää on ihan hyvä kirja, täällä on kaikenlaista mielenkiintoista juttua. Tämä on tosiaan 10 vuotta sitten aloittanut tämän projektin ja sitten se ei ole tullut valmiiksi ja se on unohtunut välillä ja sitten se on välillä vähän edennyt ja sitten on välillä mieli muuttunut kuinka se tehdään ja sitten se jää odottamaan parempia aikoja. Ja tämähän on tosiaan niin kuin audiosignaalin tasomittauksia tarkoitettu. Se on 12 eri mittausaluetta 1 millivoltista jopa 300 volttiin asti. Ja taajuusvaste oli jotain, tässä on mainittu 1 hertsistä 300 kilohertsiin. Ja mä oon tehnyt tämän piirilevyn tähän kirjan piirilevykuvan mukaan. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin kuparit on komponenttipuolella. Tuli tehtyä väärinpäin. Mutta tää oli vähän sellainen koekytkentä, niin ei se haitannut. Juotin komponentit sitten vain kuparipuolelle, niin ei tarvinnut porata ollenkaan. Semmonen homma. Täällähän on tosiaan kuva tästä samasta jutusta. Ja se on ihan tämän, täällä takasivulla on kaikista kytkennöistä piirilevykuvat olemassa ja se on siitä tehty. Ja tämähän on semmonen hassu juttu tässä, että puolet komponenteista on piirilevyn ulkopuolella melkein. Eli täällä on tää aluevalintakytkin, niin nämä jakovastukset on täällä kytkimäperään juotettu ihan tuon kirjan ohjeen mukaan. Mutta mä en oo tästä kytkennästä oikein, tai tällaista tavasta oikein tykännyt. No eihän se väliä sinänsä, saahan se toimimaan. Toimii ihan hyvin. Ja tää kytkentä toimii, mä oon testannut sitä ja se toimii ihan hyvin. Ja mä oon itse asiassa käyttänytkin tätä jo jossakin, vaikka tää ei ole ollut valmiskaan. niin. Mä oon käyttänyt jossain projektissa mittailuissa tätä. Ja mittariksi tähän tulee ihan perus 100 mikroampeerin mittari. Ja tähän mä oon asteikon piirtänyt kädillä ja sitten se on liimattu tuonne. Tää on tämmönen simppeli mittari. Ja se on tässä kirjassakin on jonkinmoinen kuva asteikosta mittaria varten, mutta tuo on ihan eri kokoinen mittari, niin ei se sovi sinne. Ja piirsin kädellä sitten viimeisen päälle sitä. Ja nyt mä oon ajatellut, että tämä voisi kyllä rakentaa ihan oikeasti valmiiksikin, että tää nyt on ollut niin kauan keskeneräinen ja sillä olisi joskus ihan käyttöäkin ja sillä lailla. Tässä on tällaisia juttuja sitten. Näkyykö se sinne jostakin kamerasta? Tuohon tulisi 3 lankaa, mikä menee tonne aluevalintakytkimelle, eli tänne. Sen voi ottaa tuosta irtikin. Näin. Sitten on
Tuossa on kytkimistä, valitaan karkea alue, eli ollaanko voltti- vai millivolttialueella. Sitten pitäisi olla vielä virtakytkin. Ja sitten mikä mä haluan tällaisen, kun tämähän on paristokäyttöinen laite. Siellä on 2,9 voltin paristoa. Niin, pitäisi olla pariston testaustoiminta jonkinmoinen edes, että voi katsoa, että onko siellä sähköä jäljellä paristoissa. Ja. Tässä on tämmönen esimerkkikuva tässä kirjassa. Tää on tehty aika samaan tyyliin tuo munkin versio. Ja kotelokin on varmaan hyvin pitkälti saman kokoinen. Ja. Siitä ei ole kovin kauan, kun mä oon tämän kotelon reijittänyt vain joku pari vuotta sitten. Mä oon viimeksi edennyt. Tein manuaalijyrsimellä tähän tuon mittarin reijän ja reijät ja silloin, muistaakseni silloin tein tuon mittarin asteikonkin valmiiksi. Ei tästä nyt paljon enää puuttuisi. Mutta mä oon nyt kumminkin ajatellut, että mä en tee tällaista kötöstystä tästä, kun mä en nyt oikein vaan tykännyt tästä tavasta, että tuo piirilevy pitäisi laittaa jonnekin tonne ja sit sinne tulee piuha ja ristiin ja sillä lailla, niin mä oon nyt piirtänyt tämän koko piirilevyn uudestaan K-ikärillä ja sitten siihen tulee yksi kiertokytkin, mistä valitaan tuo alue ihan niin kuin tässäkin on ollut. Eli siellä on niin kuin, mitenkäs ne menee? Siellä on 1 millivoltin ja 3 voltin, 10 millivoltin ja 30 ja 100 ja 300 millivoltin alueet. Ja tässä mittarissa on vastaavat. Sitten tosiaan eri kytkimästä valitaan, että ollaanko millivolteissa vai volteissa. Eli se tulisi suoraan siihen piirilevylle. Ja sitten siihen tulee toinen kiertokytkin, missä on siinä on niin yhdistetty sitten virtakytkin ja tämä karkea aluevalinta. Eli siellä on virta pois ja ollaanko volttialueella vai millivolttialueella. Ja sitten siihen tulisi vielä tuo pariston testaus toiminto sitten, että se näyttää tuolla mittarilla vain, että paristo jännitteen. Tänne mä oon laittanutkin tuonne jo tollanen BATT-merkin tuonne alakulmaan, että siellä kun viisari on sillä alueella, niin silloin olisi paristot hyvässä vedossa. Täällä oli joku kytki, mitä mä oon tähän kanssa suunnitellut, mutta tätä ei käytetä. Ja mulla on nyt piirrettynä se koko kytkentä K-ikärillä uudestaan. Sehän on täällä kirjassa hyvin pitkälti samanlaisena, mutta mä oon siellä lisännyt nyt vain sitten sen pariston testauksen ja kalibrointisäädön tein siihen kanssa. Siellä on yksi trimmeri lisää. Tässä on kiinteä kalibrointi, mutta mä lisäsin siihen säädön. Ja mitäs vielä? Joo, mulla on tossa tulostin kalvoja, eli kaksipuolinen piirilevy. Tässä on tavallaan nuo kytkimet on sitten eri puolella kuin komponentit. Eli siellä on maataso on toisella puolella ja sitten on tavallaan komponenttipuoli, mutta komponenttipuolella on aika paljon folioita myös. Ja itse asiassa mulla on niinku 4 kertaan tulostettu kumpikin puoli, koska tulostimesta oli vähän
kasetti vissiin loppu, niin tästä näkyy vähän läpi, niin tällä ei pysty valottamaan yksin kerran. Ei varmaan edes kaksin kerroin riitä, niin pitää laittaa vaikka 3 kalvoa päällekkäin. Sitten koitetaan valotella ja semmoista. Tää on tosiaan tää kirja on Teitse hifilaitteita kirja ja tää ensimmäinen painos oli vissiin 20 vuoden takaa. 98. Niin tää on toinen painos jo. Tämä. En ole ihan varma, koska tää on ihan tää on varmaan julkaistu Hifi-lehdessä alun perin tää kytkein. Todennäköisesti. Ja en ole ihan varma, koska tämä on niinku ensimmäisen kerran julkaistu. En tiedä kuinka paljon tällaiselle käyttöä tulisi olemaan. Kyllähän nyky-yleismittareissakin on aika laajan taajuusvasteen mittausmahdollisuuksia, mutta en mä tiedä, mä tykästyin tohon, niin mä ajattelin tehdä sen nyt valmiiksi. Kai sillä jotain käyttöäkin sitten on. Tulee tästä ainakin hyvä video ehkä, tai ainakin video. Niin. Tämmönen homma. Mä voin laittaa näitä kuviakin tähän videoon sitten vielä näistä kytkennöistä erikseen, mutta tässä nyt näkyy tämä. Eli 3 operaatiovahvistimella se on toteutettu. Täällä on toimintaselostus täällä kirjassakin ja sitäkin voidaan tietysti käydä jossain vaiheessa vielä läpi sitten. Ihan mielenkiintoinen juttu. Nyt mä ajattelin, että tuo voisi tuon piirilevy vaikka tehdä. Siitä on hetki, kun mä oon viimeksi valottamalla tehnyt levyjä, niin tuleepa kokeiltua. Varmaan 2 vuotta sitten viimeksi on tehnyt sillä menetelmällä. Eli tässä olisi tosiaan idea, että niin kiertokytkimet on piirilevyllä. Ja sitten kun ne tulee tähän, se piirilevy on kiinni näissä ja se tulee tähän taakse sitten, niin tähän ei tule mitään ylimääräisiä johdatuksia muuta kuin siitä kortilta mittarille ja sitten noille PNC-liittimille. Ne on rinnakkain, että toisesta saa jatkaa sitten signaalia eteenpäin, jos on tarvetta. Niin. Tähän ei tule tosiaan sitten kauheasti lankoja, niin siinä on oikeastaan koko tekniikka tässä kannessa sitten. Että jää aika paljon ilmaa tonne koteloon, mutta eipä se haittaa. Semmonen homma. Joo, pitää melkein ruveta katselemaan materiaaleja, niin jos saatais jotain aikaiseksi. Noihan on aika työläitä tehdä tietysti noi piirilevyt käsin, varsinkin kaksipuoleisena. Ja nykyään on hyviä mahdollisuuksia. Esimerkiksi KI-kädestäkin saa hyvät tuotantotiedostot ulos, jotka kelpaa piirilevytehtaille. Mäkin on teettänyt noita levyjä parissa paikassa ja ei ole kallista, että ei kovin isoa nippua ei kannata ruveta edes tekemään itse, että no vähän tietysti riippuu. Mutta aina yhden kannattaa aina tehdä ja varsinkin jos niitä tekee silloin tällöin, niin ei se ole niin vaikeeta ole, että sitten se aloittamisen kynnyskään ei ole sitten kovin suuri, jos se homma on hallussa, niin. Mutta se on yksi syy, miksi ajattelin tähän nyt piirilevyn tehdä, että se homma pysyisi tässä vähän hallussa. En mä tiedä, en mä ole mikään mestari tässä hommassa, mutta kokeillaan mitä saadaan aikaiseksi.